Tervetuloa Urbaani elämää kanavalle ja Kirjan äärellä -sarjan pariin. Tämän Kirjan äärellä -sarja on toteutettu yhteistyössä Porin kristillisen kirjakaupan kanssa, joten kiitokset lähtee ehdottomasti siihen suuntaan. Ja kuten ennenkin, toimimme niin, että he tarjoavat meille kirjan ja me sitten arvostelemme sen. Tällä kertaa meillä on runsaan parinkymmenen vuoden takaa tällainen kirja kuin Toipumisen tie vapaaksi riippuvuuksista. Ja tämän on kirjoittanut suomalainen Olli Kariste. Mitä sanot tästä kirjasta ja teemasta? Sanotaan niin kuin Ollikin siinä myös, että riippuvuuksia on monenlaisia tässä maailmassa, että Ollin tapaus käsitteli enimmäkseen alkoholismista johtuvaa tai alkoholista riippuvaa ongelmia, mutta Ollikin myöntää, että on peliä, on pornoa, on melkein mistä tahansa, on kulutusriippuvuutta, on karkkiriippuvuutta tai siis semmoisia asioita, mitkä alkavat hallitsemaan sitten sun elämääsi. Ja kuten Ollikin sanoi, että jos joku muu hallitsee sun sydäntä, eikä se ole Herra Jumala, niin silloin ei välttämättä ole asiat niin kauhean hyvin. Ja kyllä tuossa Ollin elämäntarina, kun hän kertoi lapsuutta, nuoruutta ja tällainen, niin siinä mielessä ihan tavallista arkea elänyt. Et sitten jossain vaiheessa vaan alkoi maistumaan alkoholijuomat enemmän ja sitten kun lähtee siihen pyörään pyörimään, niin ei siitä ole helppo enää irrottautua. Niinpä siinä mielessä olinkin ihan iloinen, kun sieltä Porin kristillisestä kirjakaupasta tämän kirjan sain käsiini, koska mä luulen, että nykyaikana nämä riippuvuudet on ehkä jopa enenevä ongelma, koska nykyään sitä tarjontaa on sitten nettiin liittyvät asiat tai alkoholiin tai nykyään mä luulen jo, että huumeisiinkin liittyvät asiat, niin asiat on helpommin saatavilla kuin mitä oli parikymmentä vuotta sitten. Kyllä, ja varsinkin puolitoista vuotta ollaan edetty koronan kanssa, ihmiset on ollut vähän enemmän tai vähemmän eristyksissä, niin kun ei nähnyt muita ihmisiä, niin siinä on voinut alkaa kehittyä semmoisiakin, oli sitten alkoholi tai joku muu riippuvuus, josta sitten kun yhteiskunta jonakin päivänä taas avautuu, niin ei olekaan ehkä niin helppo luopua niistä tavoista, mitä on oppinut tässä koronan aikana. Joo, näin on. Tämä Ollin, koska tämä käsitteli myös, tai Olli käsitteli tässä myös sitä omaa historiansa, niin kuin sanoit, niin tässä oltiin jo aika pitkälle menneen riippuvuuden kanssa tekemisissä. Et sehän riippuvuudet totta kai lähtee ehkä vähitellen liikkeelle, että harva tulee riippuvaiseksi ihan näin, ellei kyse on jostain tietystä huumeesta, mutta tämä oli hyvinkin tällainen, sanoisin, että aika ehdoton kirja. Joo, tietysti mielessä Olli oli kuvannut ne askeleet ja tällaiset kohdat, että mitä kautta sitten pystyy. Mutta siinähän kirjassa oli se kapinallinen vaihe ja tavallaan sitten sen jälkeen, että mennään siihen nöyrtymiseen, että pystyykö ihminen myöntämään, että on tavallaan riippuvainen, pystyykö nöyrtymään ja näin poispäin, että tavallaan sekin oli tämmöinen, mikä on se suurin ja ensimmäinen vaikein askel. Mites muuten Jussi koit, tässä on aika paljon oli myös tämmöistä hengellistäkin opetusta asioissa, niin koitko, että minkälaista hengellistä opetusta Olli tahtoi välittää? Siinä oli paljon Raamatun ja sitaatteja lainattu ja tälläin. Joo. Oli tosiaan hyvinkin, voi sanoa, että niin kuin hengellinen kirja, vaikka ehdottomasti kaikki pyöri tämän vapaaksi riippuvuuksista teeman ympärillä. Näkisin, että se on semmoinen antautuminen tulee ihan ensimmäiseksi mieleen, että jos ei pysty tai jos ei ole antautunut täysin Jumalalle, niin sitten on vielä tehtävää ja niin tehtävää sen oman tilanteen kanssa. Et se mun mielestä väritti kaikkea tässä kirjassa olevaa hengellistä opetusta. Totta kai kun entinen alkoholistihan siis avoimesti tässä kirjassa kertoo historiasta alkoholismin kanssa, niin,
niin ongelmasta alkoholismin kanssa, niin siihen hänelle oli ainoana vaihtoehtona se ehdoton kieltäytyminen alkoholista ja vastaavasti ehdoton antautuminen sitten Jumalalle. Mm. Ja kyllä siinä Olli muistutti, että kyllä se pirukin siellä taustalla aina kiusattelee, että vaikka on ehdottomuudessa ajatellut, että ei koskaan tartu enää, niin kyllähän myöntää, että se saatana on siinä ovella juonnissa ja koittaa etsiä sitä Akilleen kantapäätä, joka saisi lankeamaan. Että on ne, että vaikka nöyrtyy Jumalan edessä, antaa itsensä niin kuin Jumalan lapseksi ja näin poispäin, niin ei se tarkoita sitä, että ne ongelmat, ne vanhat riippuvuuden aiheuttajat, joita paholainen tahtoo tuoda eteen, niin ei se tarkoita, että ne katoaisi yhtäkkiä, vaan että tavallaan niin se on se risti, mistä Paavallekin puhuu, että jokaisella on se risti kannettavana. Paavalle oli se oma ja Ollilla on tämä alkoholi ja meillä jokaisella on ne omat kamppailut, joita joudumme käymään sisällämme. Joo. Tai tässä mä näkisin, että tässä on useampi syy, minkä takia etsiä tämä kirja käsiin ja lukea tämä. Yksi on just toi, mistä mainitsit, että jokaisella on ne omat haasteensa ja omat taistelunsa. Ja se, että jos kokee, että on yksin siinä sen ongelmansa kanssa, niin se on huono tilanne. Mutta vastaavasti, jos kokee, että saa tämän kirjan kautta Ollista matkakumppani siihen omiin taisteluihinsa, niin se on yksi semmoinen iso asia, mitä tämä kirja mielestäni voi antaa. Ja sitten toinen on se, että tämä rohkaisee myös niin kuin miettimään omaa elämää aika pitkällekin taaksepäin, koska ne riippuvuuksien syyt on usein jossain muualla kuin ihan vuoden tai kahden takaisissa asioissa, että saattaa mennä aika pitkällekin sinne nuoruuteen tai lapsuuteen. Että tässä on selkeitä semmoisia huippukohtia tai huippupointteja, mitä tämä kirja tarjoaa. Joo, ja kai se, että vaikka itsellä olisi omassa elämässä ollut mitään riippuvuuksia, niin auttaa ymmärtämään niitä ihmisiä, jos kohtaa tällaisia, joilla on ollut erilaisia riippuvuuksia. Ja myöskin niille, jos on ystävä tommoisessa tilanteessa tai muu lähimmäinen, joka on ajautunut siihen pullon hengen vietäväksi, niin tietäisi, että vähän millä tavalla voi lähestyä tai minkälaisia asioita se käy sisällään. Sä ei sano, että tätä täytyisi niin kuin ehdottomana käsikirjana käydä läpi, eikä se Ollikaan vaatinut, vaan siinä oli mun mielestä aika hyvää virikemateriaalikin, ja mitä voi sitten itse tuottaa sitten sitä asiaa läpi ystävälle, joka kärsii riippuvuudessa, ennen kaikkea jos se on alkoholiriippuvuus, niin tosta saa semmoista niin kuin kättä pidempää apua siihen tilanteeseen. Kyllä, kyllä. Ja tämä Ollihan on ollut käynyt opiskelemassa Yhdysvalloissa juurikin tätä kirjan asiaa. Ja hän tietää, hän on pohtinut ja perehtynyt asiaa sekä henkilökohtaisella tasolla että sitten tämän koulutuksen kautta, niin sen huomaa hänen sitoutuneisuutensa tähän asiaan ja tahdon viedä tämmöistä vapaaksi riippuvuuksista sanomaa eteenpäin, ja kunnioitettava kirja, siis avoimuudessaan ja myös sellaisessa innossaan, siis voisi melkein tätä kirjaa kutsua semmoiseksi innokkaaksi kirjaksi. Ja armokirjaksi, kumminkin siinä hyvin vahvasti Ollikin toisteli Jesaja 5:3 jaetta 6, että meidän syntivelkamme on Kristus, että tavallaan siinä mielessä hyvin kristuskeskeinen, että se just se armon näkökulma, että kaikki se mokailu ja dokailu voidaan saada anteeksi. Ja tavallaan justiinsa, että se tähtäyspiste on juuri siinä ristissä ja tavallaan siinä, että Kristus on ne kaikki haavat ja muutkin pystyy parantamaan, mitä me kannamme sisällämme. Kyllä. Näitä isoja kysymyksiä käsiteltiin Olli Karisteen kirjassa Toipumisen tie vapaaksi riippuvuuksista. Ja kuten video alussa sanoin, niin tätä sarjaa teemme yhteistyössä Porin kristillisen kirjakaupan kanssa. Joten kiitokset sinne suuntaan tämän kirjan tarjoamisesta.
pistä peukkua ylöspäin, jos tykkäsit tästä videosta. Ja laita kommenttia tuonne kommenttikenttään, mikäli sinulla on jotain sanottavaa tästä kirjasta, tämän tyyppisistä kirjoista tai siitä teemasta, mitä tämä kirja käsittelee. Ja totta kai pistä kanava tilaukseen, niin saat jatkossakin kirjavinkkejä täältä kirjan äärellä sarjasta. Mutta nyt seuraavaan kertaan. Moi moi! Hei.